mukaan, että he niin kuin ihan aikuisten oikeasti uskoivat nähneensä ja koskeneensa Jeesukseen, syöneensä ruokaa hänen kanssaan, hänen ylösnousemuksen jälkeen siis. Onko se niin kuin historian tutkimuksen kriteerein, mitä siitä voidaan sanoa? Ja tässä tietysti on suuret rajalinjat, koska kyseessä samalla sitten on myöskin kristillisen uskon todellisuus siinä panoksena, niin sä oot opettanut näistä asioista useinkin, niin haluatko sanoa tähän alkuun jotenkin ihan niin kuin keskeisiä semmoinen Alexander Stubbin 3 pointsia, mitkä nyt olisi tärkeää muistaa näistä todisteista vaikkapa, tai muutamia? No ainakin tärkeää lähteä siitä liikkeelle, että lähes kaikki historian tutkijat on sitä mieltä, että Jeesus oli historiallinen henkilö. Eli puhutaan historiallisesta henkilöstä, historian tapahtumista. Ja lähes kaikki historian tutkijat on sitä mieltä, että Jeesus ristiinnaulittiin, hän todella kuoli. Siitä ei ole mitään kiistaa. Ja se on myös selvää, että hänen kuoleman jälkeen hänen seuraajat jatkoivat tämmöisenä tunnustettavana liikkeenä. Eli kuolema on ja sitten on liike sen kuoleman jälkeen. Ja nyt se on se kysymys sitten, että mikä selittää sen liikkeen ja mikä siinä välissä on tapahtunut.